Ja puolivälissä aletaan olemaan meidän Pokemon joulukalenterissa, eli 13 luukku tänään vuorossa, ja siitähän kannesta meiltä löytyy Pokemon nimeltään Munna. Mun on pakko myöntää, mun oli pakko kysyä mun yhteisöltä Discordin puolelta, että tunnistaako kukaan tätä kyseistä Pokemonia, mutta Munnahan se tosiaan on. Ei siinä mitään, lähdetään aukaisemaan tämä pakka ja katsotaan mitä sieltä sisältä löytyy. Jokohan pikkuhiljaa ruvettaisiin saamaan semmosia hologrammikortteja vai mitä meillä tänään sieltä sitten tuleekaan. Muistutuksena muistattehan ihmeessä tykätä videosta, mikäli tämä on teille mieleen. Hyvä, siitä heti ensimmäinen kortti. Ancient Crystal kortti Trainer siitä. Kakkosena Stufful, mielettömän söötti Pokemoni muuten. Kolmantena Labrasin kortti, nice, okei. Neljäntenä löytyy Shelmetin kortti sieltä. Viidentenä Pachirisu. Nyt täytyy myöntää, että on kyllä jälleen kerran tosi söötti Pokemoni, mutta mulla ei sano kyllä yhtään mitään tämä. Ja viimeisenä korttina sieltä Tranquilin kortti. Nice, sellaisia tänään, mahtavaa. Mitä tuumaatte, mitä me tehdään näille korteille sitten, kun joulu tai kalenteri päättyy? Pitäisikö meidän jakaa nämä kaikkien kanssa? Pistetään joku arvonta käyntiin. Mutta ei siinä mitään, kiitoksia jälleen kerran tästä päivästä ja palataan huomisessa luukossa. Moikka moikka!